ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me meikataan 2 lookia, mitä mä käyttäisin koulussa. Jota mä en varmaan koskaan tule käyttämään koulussa. Sitten mä näytän tässä videon lopuksi, jos mä erhin, niin että minkälaisen lookin mä teen niinku itse kouluun sitten niinku koulut alkaa. Joo. Aloitetaan tämmöisellä poskipunalla. Ja kun mä teen näin, niin mun naamalle on ilmestynyt poskipunaa. Kokeillaan. Eli nyt me blendataan nämä. Joten jo. Nyt ruvetaan blendaan nää ja sitten näyttelen. No niin, tää näyttää vähän villiltä täältä nyt tämä. Se ei haittaa, koska me pistetään tähän päälle vielä puuterit. Nyt me aletaan itse asiassa tekemään puutereilla. Eli mä teen niinku tälleen. Ja sitten mun amalle on tullut puuteria. No kokeillaan toimiiks tää edes. Niin. No niin, sit me tällä peilillä leikitään. Tähän mä en käyttänyt mustaa magiaa, mutta tällaista näyttää nyt. Se on vähän villiimpi oikeassa elämässä. Joo. Sitten me pistetään tätä poskipunaa. Koska, niin, no tää on poskipuna. Mä pistän tän vaan niin nähdä tässä. Tähän mä en käytä mun mustaa magiaa. Näin. Koska tää on niinku tommonen vaan. Ihan vaan tommonen. Sitten me tehdään luomet. Joo, mä pistän nyt tämmöstä Unity-palettista. Pistän varmaan ja koska ne on aika semmoset hillityt. Eli joo, tässä on liilaa, tuolla on sinistä. Hyvä. Joo, se on hyvä. Sitten me pistetään, joo, kyllä, eyeliner. Ottakaa. Se ei toiminut. Okei, siis on parempiakin tehnyt. Älkää mainitko, mä en jaksanut pitää mun hupparia. Se on hyvin ärsyttävä. Sitten me pistetään setting spray tietysti ennen. Mä pistin just äsken setting sprayn, jota vaan äsken pätkästön jostakin syystä. Se ei haittaa. Ja tämmönen lukki tuli, mä pistin äsken ripsaria ja huulikiiltoja ja me setting spray on pistetty. Joten joo, tää video alkaisi olla tässä. Ja kiitos kaikille, jotka on tilannut kanavan. Kiitos, muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava tosin. Tsyys seuraavaan videoon. Hei hei!